Arsi, 6-3 voitto Pelikanssista. Onnittelut ensinnäkin siitä, minkälainen tämä matsi oli. Kiitos, kiitos. No isossa kuvassa hyvä peli meiltä. Toisen erä alkua ja sitten loppualku ottamatta aika hyvin hallittiin peliä ja oltiin niin kuin kuskin paikalla ja pystyttiin kuitenkin tekemään maalejakin siinä, vaikka hallittiin ettei sillä tuskastuttu. Niin, alkukaudesta vähän jonkunlaista maalintekokipsiä oli ja puhuttiin siitä, että ne maalintekoon pitää saada tehokkuutta. Tänään 6 osumaa, eilen 4 osumaa, keskiviikkona 4 osumaa. Alkaa näyttää ihan hyvältä sen maalinteonkin suhteen. No kyllä, että jos noita määriä pystytään tekemään, niin varmasti voitetaan paljon pelejä. Sä iskit tänään Ilveksen 4-1 osuman, se jäi voitto maaliksikin sitten lopulta. Kerrataan vähän, että miten toi tilanne sun näkökulmasta meni. No joo, annoin Jarkolle ja Jarkko hyvin löysi mut vielä siitä ja sitten otin Jarkolta vähän mallia, miten sitä toimitellaan sille maalille ja se meni tänään sisään. Ei ehkä nyt kovin veto tai tarkin, mutta tarpeeksi hyvä. Mutta siinä oli se tärkein ominaisuus, se meni maalia kohti kuitenkin. No se juuri. Ja Erik Borg tietysti hyvin häärässä siellä maalin edessä. Teidän ylivoimakostumukseen tuli pientä muutosta, tai sut siirrettiin oikeastaan siihen ylivoimakostumukseen, missä Daniel Gazda oli viivamiehenä. Daniel siirtyi laidalle, sä tulit siihen viivaan. Mitä sanot tuosta ylivoimasta? No ei me tänään, oltiinko me kerran siellä, että toinen ylivoima teki siihen, oikeastaan tekisi ne kaksi maalia siinä, me ei keretty edes jäälle sinne, että hyvä näin. Ei ihan hirveästi meillä vielä sillain yhteistä kokemusta, mutta siinä on hyvä aihe, että kunhan saadaan se pyörimään, niin varmasti mekin sitten maalia tehdään. No, ensimmäisestä liigaviikosta 9 pistettä 9 mahdollisesta, niihin voi varmaan olla aika isosti tyytyväinen. No todellakin, että ei ole kyllä niin kuin helppo voittaa tässä sarjassa. Ja löydettiin nyt 3 kertaa keinot siihen, kun otetaan ensi viikolla samaa hommaa ja ei kai siinä muuta. Töitä vaatii paljon. Jos ensi keskiviikkona seuraavassa ottelussa pitäisi jotain parantaa, niin mitä haluaisit Ilveksen vielä parantavan tästä illasta? No siellä on hetkiä, milloin me ehkä puolustetaan huonosti tai tavallaan hyökätään huonosti, että annetaan vastustajalle mahdollisuudet hyökätä. Että ehkä ollaan niin kuin viisaampia sitten keskialueella kiekkojen kanssa, että ne ei jää siitä ja käänny sitten omia. Siitä oikeastaan meidän ongelmat tänään taisi kaikki oikeastaan johtuakin. Siinä on hyviä teesejä ensi keskiviikkoa. Silloin KK Nokia-areenalla. Kiitoksia Arsi ja tsemppiä siihen matsiin. Kiitos paljon.